Toivo Kärjen ja Juha Vainion yhteistyö alkoi 64 loppuvuodesta Eurovision laulukilpailujen merkeissä. Näin oli. Nimittäin Reino Hirsman kanssa meillä oli suunnittelu laittaa pistunat letkä ja letkäjenkka näihin kilpailuihin. Ja Reino Hirsman keksi jo nimenkin, minne tuli kuljettaa. Mutta sitten hän oli silloin niin pahasti sairas, että hän ei koskaan pystynyt saamaan loppuun. Ja Juha Vainio kirjoitti se sitten ansiokkaasti niin kuin kirjoitti. Ja tämä sävelmä pärjäsi alkukilpailussa hyvin? No kyllä se pärjäs. Suomen kansa silloin äänesti, jos en väärin muista, niin kyllä kai sieltä noin suurin piirtein puolet kaikista annetusta äänestä sai. Mutta sitten loppukilpailussa se olisi pärjännyt sielläkin tietysti, mutta sitten siellä oli joku semmoinen eliittiraati Pohjois-Suomesta kerätty. En muista ketä eroa siellä oli ja onko tämä hyvä, että en muistakaan. Mutta muistan vaan, että tämä raati sitten päätti, että eihän tämmöistä letkäpätkää voi mihinkään tuonne Mannermaalle ja Eurooppaan lähettää Suomesta, että sehän on hirvittävä homma. Ja päättivät sitten sen lähdetään aurinko laskee länteen, pitkä tuon kelmikkoa siellä sitten oli, eikä saanut muistaakseni yhtään pistettä. No mulla oli tietysti samantekevä, se oli myöskin minun kappale, jolle mun loppujen mukana vielä tämä Erkki Pohjanmaan laulama Lapin taikarummutkin, mutta näin jälkeenpäin, varsinkin koska Napolissa voitti silloin se Luxemburgin letkäjenkka, se Vaha Nokke, niin siellä olisi voinut yhtä hyvin olla Katriina ja ehkä Katriina olisi voinut voittaa, jolla mulla voisi olla pari kivitaloa tuossa joku kortteli, mutta nyt ei ikävä vielä ole. Kiitos tämän Pohjoismaiden eliittiraadin.